Ai saakeli, kun sä vedät. Ai että mikä keli. Saavuttiin junalla Rovaniemeltä. Ja sain heti viedä tällaisen koiran lenkille. Kiva! Täällä on niin upea keli. Huomenna kisat. Mä tossa polin pyörällä 40 minsaa ja katoin samalla noita Yle-kioskin dokkareita. Ne on tosi mielenkiintoisia, on jäänyt niihin vähän koukkuun. Ja nyt sitten vähän keppijumppaa ja liikkuvuutta, venyttelyä. Mitäs vielä? Eilen mä kävin pikkusen verkkaamassa ja otin muutamia 200 metrin vetoja. Sitten muuten vaan lepäily eilen ja tänään. Katsotaan kuin huomenna käy. Mä oon jotenkin ihan poikki hyvä tälleen kisojen alla. Koira sai siis silmään haavan. Silloin on lääkekuuri. Sitten on pitänyt katsoa, että se ei mene sökkiin sitä sen silmää. Ja se ei pysty pitämään sitä sen kauria, jonka se sai sieltä lääkäriltä. Mä oon sit joutunut vähän niinku valvoa senkaan töitä ja sit on nyt pari yötä mennyt kyllä aika persiilleen. Toivottavasti ensi yönä sais sitten hyvin unta. Mut se on kyllä ihan vakio, että aina tulee jonkinlaista takapakkia, kun olisi joku tärkeä juttu tulossa tai meneillään. Ei oo sinällään uutta tää. Nyt on jotakin murheita kisojen alla. Eilen kun tein ne vedot, niin oli kyllä niinku todella rennon tuntuiset jalat ja semmoset kevyet. Vaikka mulla on ollut niitä kovia treenejä aika paljon ja ajattelin, että niihin, tai miten niihin kroppa reagoi, niin se oli kyllä hyvä yllätys, että ainakin nyt on tuntunut jalat kevyiltä, vielä kun sais hyvät yöunet. Kello on nyt about 4 ja tänään olisi sit vaan enää tiedossa saunamista ja syömistä ja sit vaan aikaisin nukkuu ja huomenna sitten jännä päivä. Kyllä aina tuntuu hyvältä kropassa, kun on saanut tehtyä liikkuvuutta, vaikka ei se mikään lemppari harjoitusmuoto olekaan, mutta tai en tiedä voiko sitä sanoa harjoitusmuodoksi, mutta aina on tosi vetreä olo ja hyvä fiilis sen jälkeen. Oiskohan se siinä sitten? Eiköhän se riitä. Mua alkoi naurattaa, että mä oon tehnyt kaikki niin hyvin kuin vaan voi lyhyessä ajassa ajatella näitä kisoja. Ja kaikki meni silti aika perseelle näiden kisojen alla. Sitä se on.
hyvä. Hyvä. Ja Suomen mestarin maalissa on mitalisti Pia Mahtala. Ja maaliin Elvira Lassi. Lopettaja ja Ronkinen Mykkäsen urheilija, tämä on Mielis Pove, Harri Siirtosuola Sport, Aarno Tolonen on Mikiliikkuja, Ranno Hartonen Sport. Ja 80-vuotiaana Sten Haarman Ykkönen, Matti Kuosmanen Kultakirkat. Paikoilleen. Maalin Emilia Lassi, Rovaniemen Roadrunnersään 30 hopea mitalista. Ja Lopan Juttu 30 pronssimitalista. Emilia Lassi, Rovaniemen Roadrunners. Kolmas ja Lopan Juttu, Ylä-Karjala. Ruttu tänne! Tule tänne! Ruttu! Tule! Tule tänne, tule! Missä sinä olet? Missä? Missä sinä olet? Missä sinä olet? Näytä tän. Näytä. Näytä. Näytä.
Ai, totta, antaa pure pois ja voi mennä on. Ruttu, äiti oli laittanut sulle valmiiksi mustikoita. Kuulitko, Ruttu? Äiti oli laittanut sulle valmiiksi mustikoita. Tultiin justiin kotiin ja mä oon ollut näissä samoissa vaatteissa 2 päivää. Mä laitoin saunan päälle, ajattelin puhdistautua kaikki reissupöpöt pois ja pestä tukan, kuoria ihon ja mennä rentoutuun. Sitten varmaan loppuillaksi vielä sohvalle istuu, kun ei ollakaan istuttu tänään tarpeeksi. Huomenna takaisin treenien pariin. Mulla on ollut 2 lepopäivää. Huomenna PK-lenkkiä ja salia, sitten ihan normaalisti koulujuttuja ja työstän mun projektia. Siinä on kivoja juttuja tällä hetkellä meneillään. Kuvailin sitä sitten. On kiva näyttää sitäkin osaa sit vähän enemmän. Onko muillakin ongelmia saada? Jotenkin sattuu nää sormet.